sitä meidän vaalaihin soittelee. Kun Resident Evil kerta on Resident Evil, niin sitten se Resident Evil on Resident Evil. Ja sitten jatketaan Resident Evil linjalla jälleen kerran. Keskiyö, aamuyö. Nyt pannaan Resident Evil 7 pörisemään. Mä en uskalla luvata mitään, mitä tästä tulee, mutta lähtee nyt ainakin kokeilemaan sätene. Joten tervetuloa, kiva kun tulit kattelee. Niin katsotaan mitenkä tässä tulee käymään. Mulla on täällä vanhat, kato. Resident Evil 7, otas nytte. Ton, mikä tää nyt on? Tallennukset, mä oon tätä ennenkin pelannut leikkarille. Mutta pelataan uudestaan, nyt vitosen versio. Tällä kertaa saadaan uudet rofit taas. Eli Resident Evil 7. Nautitaan. Katsotaan, mitä tästä tulee. Sano. Kato. Siellä on Mia ruudu. Se on vähän kalteva toi ruutu. I cannot wait to be done with this babysitting job. And come home to my loving husband. Kyllä, loving husband. I miss you. I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Bye. MP4 on aika hyvä. 18,5. Ei paha. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Oi jumala, pyssyt ja puupalikat. Mitä siellä nyt tapahtuu? Nyt lähdetään kuitenkin Louisianaa köröttelee. Niin on nätti. Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Joo, mä en tiedä, onko mulla joku perversio noin Resident Evilille, kun pitää vaan pelata niin she's uudestaan ja uudestaan. Mä pumppasin tosiaan aikanaan nelosella läpi ja viimeksi petelin PSL. Nyt mä ajattelin, että vedellä ei ole täällä. She wants me to come and get her. Where is she? Kuinka meidän käy? Dolby, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Harmi, kun mä en saa 4 G:tä koota ulos tuolta. Saan. Mutta siis, en saa tänne asti. Perkele. Tämä on kyllä jännittävä peli tämä. Koska tämä on aika julma. Kun se äijä rupee riehuu siellä. Ja sen päälle. Se on ihan inoottava setä. Ja perse. Join us. No perkele, liitytään se heihin. Hyi vittu tää huivaa. Tää nyt oikein mettää. Tää. Pitäskö mun kattoo tuolta toiselta ruudulta? No taas mieluummin täältä. Tätä yhtään isommaksi. Mitäs tässä tapahtuu? Ai että, nyt on hyvä. Nyt on niinku tosi hyvä. Tälleen.
mä pystyn täältä samaan kattoo kaikki tsekkailemaan. Täytyy tietää, kun näitä kantsii tsekata. Onks tää jotain Japanin sääntä? Joo, ei ollut huono hankinta tuo Leistationi. Ollenkaan huono. Vielä kun sais sinne ton naaman tonne suoraan pleikkaan, niin sit tää onnistus tää 4K-homma. Noniin, valot päälle. Säätele. Kun mie näin. Ei oo itemiä. Kuka vittu paistaa varista? Tu mikros. Hirveetä liaju jääkaapi. Sitä on kukaan koskaan viittinyt puhistaa. Siellä on joku repale. Siellä, mitäs täällä on? No mihin? Voi voi. Nyt tää ei hyökätä lähellekään yhtä paljon kuin äsken. Taas mun hönkiminen ei kuulu täältä taas. Vittu, mä kuuntelin yhtä äänitystä, saatana. Hirveä se mua. Saaks mä tietää, että jos mä en katot video? Mitä jos mä tiedän sen? Mikä on? Sitä paitsi oo mitään videofilmiä. No mitä vittua nyt taas? Niin nyt toi oli toi. Missä vitussa se videofilmi on? Oliko se muka täällä? Ei se pitänyt täällä olla. On se siellä. Kato, mä ajattelinkin, että joku homma tässä on. Kansi tsekata.
pitää nauhaa. Dereli House, Dulvi Haunted House. Sitä filmin nimi. Dulvi. Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, mennään sisään talon kylmään. The sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was two fucking years ago. I don't do ADR. Noniin, ovi auki. Don't be surprised if we have to make kauanko menee vielä? New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro, just like we always do. Just try to say the show's name. Kunhan nyt joku avaa sen oven, niin joku voisi mennä ensin siitä ovesta. Hop hop. Another worthless fucking shit. Happy? Ecstatic. Niin. Joku olisi nyrkit käytettävissä. Vetäisin pataa tuota äijää. Are we rolling? Kyllä, rullataan. Ovi auki. Get out of the way. It's locked. No niin, nyt pois edestä. After you. So... why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Tarviiks mun kattoo ees näet uudestaan? Vittu ei. Fuck. I was an anchor, you know? Weekend sub, no. Pete. Not anchor. What's that? Yritetäs kerta saa mennä eteenpäin, niin meen käynyt joku. Missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. Baker. And they were quiet, not back. Leipuri. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Andre! Mennään kattoo, mihinkä se meni tuu peräs. Tiedän, mihin se meni. I mean, producers, that's how I go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. No, tules nyt. Niin, siinä on ovi, avaa se. What the fuck was that? Did you hear that? Mennään kattomaan, tän näin vaikea voi olla. Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? Mä tiedän, mihin se meni. The hell? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Pissil täällä. Mitä vittua sille on tapahtunut? Kaveri on aika
heikos hapes. Todella heikko happi. Ihan paska elokuva. En kyllä katso enää ikinä tuota uudestaan. Siitä mennään. Katselee, onko tää nyt samat kuin tuossa äsken. Sitä on rosikkaa. Todella jännittävä niin kuin. Siellä on jotain tuo vedessä. Kato, siellä on. On kuollut. Voi voi. Tuo kutittaa nenää. Jännä, että tässä pelissä ei ole totu. Mikä tää nyt on? New Game Plussaa. Se on outo homma. Mitäs täällä on? No, nyt mä pääsen sinne kaapille. Taskulamppu ei nyt oikein kyllä hoida tätä hommaa. Meillä on samanlainen työpöytä tuolla ulkovarastossa. Vittu, ois kattonut näitä tällaisia mestoja tää mun mielestä aikaisemmin. Ei nimittäin näytä tutulta juuri ollenkaan enää. Tos on toi, minkä mies kiusi. Mie? Samanlaiset sakset kuin kasis ja kakkoses ja kolmoses. Mia, oh thank God I found you. It's me, it's Ethan. Ethan? Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. Miksei? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? He? Who else is here? No. What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Onko se sokeri? Faija. Nytkö
eksyisit siitä, perkele. Mihin vittuun se nyt meni? Käytyykö se niinku tästä tänne vai? Mihin? Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Kohta alkaa hikoiluttaa, tää on niin jänskä. What is this place? What'd they do to you? Not now. We need to get out of here first. I think it's this way. Mikä? Te. Mä kävin täällä jo äsken, ei se oo täällä ollenkaan. Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Puhuksen just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. Mia, are you sure you know where you're going? The family used to bring me food through here. I remember. Family? Huh. No. Niin, että taaksepäin tulee. Hyvä. No. Meidän ruveta Ethan jänistää. There. It's there. Mikä? This is it. Eikös tää just se, mistä lähdettiin? I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone! We're gonna be a family. Now that you're here. There's another door here. I'm sure of it. It's a doll. What the doll do? They did it. Huh. No, leave me alone! Mitä siellä nyt tapahtuu? Oh God. Oh no. Se villiintyy. Halo. Ihan varmana kuulin, että joku se rimpautteli.
lopeta se. Olen turpi. Onko nyt kiva mieli olla ihan perissä päin? I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this. Noni. What the fuck are you, Mia? No niin, nyt on taas kädet kunnossa. Kun me käyn täällä, niin sitten ei oo enää siinä. Tulipa kuitenkin. Siinä on ovi. No, tää on vessa. Kyllä joku työväline pitää jossain olla, me pärjää käsille. Pärjää. No. Miksi täällä ei tapahdu mitään? Puukonkaan, niin mä lyön kirveelle. Vittu, se on voimakas. What did you do? Oh my god. No niin, missäs nyt on? Nyt se soi. Kuka sieltä rimpauttelee? Hallo? You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic? Go there. Now. Attic. Mikä kai sekin on suomeksi? Tät sama laatikko mun. Pitää kattoo moneen kertaan. Niin yhtään ihmetytä, et mihin se täti meni. Saadaan jo toi tosta auki. Siihen toi työveli. No niin, kato passia. Vie tää sinne. No vitut sit nyt tänne vie. Vie se sinne. Lokkari. Se muistaakseni on se sähkö. Siellä se on. Emme täräyttää sitä.
Mihin se nyt taas kerkes? Vittu! Kasis lähti oikea käsi ja tässä lähti vasen. Missä se käsi nyt? Siihen. Käsi kädessä kuljemme. Taloon autioon. Mutta se taas laittaa kyllä käden taskuun. Uuden harrastuksen. Vittu siisti. No joo, mutta missäs mä nyt oon? Täältäs mä tulin. Tiedät, pitääkö tässä nyt tehdä näin? Kuole. Niin ne meni nyt sit rikki ne tikapuut. Eikö?
family, son. Joo, semmoinen peli on Resident Evil 7. Ja kun huomaatte, niin ei ole mikään hirveä sellainen niin kuin kiltinoloinen peli. Niin tota, nyt löydään tässä kohtaa pikkuhiljaa pillit pussiin ja sit laitetaan se pussin suuniin umppariin. Jatketaan toisella kertaa. Mä lähden nyt ottaa yöpalaa ja kattelee Jojota vähän sen ja jatketaan varmaankin. No, tää. Tumia se, kunhan me pelaa tällaisia pelejä. Niin jatketaan. Mä laitan lisää teille nähtäväksi heti, kun saan pelattua lisää. Nyt ei enää kerkeä ole niin myöhäkin, jo kello on 3:15. Niin nähdään sit taas toisella kertaa. Kiva, kun kattelit ja pistä filmi suosikkeihin, niin voit katsoa uudestaakin. Ja peukuttele ja kommentoi. Niin nähdään.